ja Lady Manhattan. Hei, tuhannet kiitokset. Yhä jaksat olla kovin ystävällisiä. Tuli mieleen semmoinen homma, että jo tässä vaiheessa on päässyt unohtumaan tämä tärkeä seikka. Ja kuten monet teistä muistavat, sehän on tietenkin välihuikka. Ehdotan välihuikkaa. Huliväikkä. Ja muistakaa, baarista lisää. Ja jälleen kerran tämä ei ole mitään piilomainontaa, vaan suoraa, selkeää ja rehellistä myynnin edistämistä. Tässä runsas 2 vuotta sitten, tämä on vanha juttu, mutta muthan julistettiin iskelmälaulajaksi siellä Nokialla. Niin pari Suomi-iskelmää, kävisikö päinsä? Käy. Tää niitä aamuja on, kun en tiedä, kannattaako nousta vai jäädä, vetää peitto yli päähän ja hautautua alle kivisen kuoren. Aamuyössä sydän yksin lyö, eikä pääse läpi sulujen vuoren. Pelko pimeyttä pitkin liikkuu, tuntuu niin kuin päivä ei tulisikaan. Ja silloin kuin henkäys aamutuulen, jokin täyttää tämän pienen huoneen. Se mut viimeinkin herättää elämän nälkään. Hyökkää jalkopäässä, ei voimiaan säästä, minut pystyyn kiskaisee elämän nälkään. Istuu olkapäällä, käskee ääni jo täältä, mua eteenpäin rohkaisee elämän nälkään. Eteenpäin rohkaisee. Verhot sivun liukuu ja katsoo, kuinka valo pois työntää varjon, joka sieluni yöhön kietoi, vaikka irti siitä päästä tahdoin. Kun olin maahan lyöty eikä kukaan voinut yli syvän virran mua kantaa, elämän välissä taivaan ja maan. Elämä syksyyni valonsa tuo, ja silloin kuin henkäys aamutuulen, jokin täyttää tämän pienen huoneen. Se mut viimeinkin herättää elämän nälkään. Hyökkää jalkopäästä, ei voimiaan säästä, minut pystyyn tempaisee elämän nälkään. Istuu olkapäällä, käskelee